No niin, me ollaan taas tämmöisellä apukinoksella tätä tarkistamassa ja valitettavasti ei ole ihan kokonaan apukinos romahtanut, mutta katto on jo paikoin puhjennut ja tänne ollaan päästy kurkkimaan. Ja tosi iloinen yllätys, iso onkalo paljastuu täältä, kun päätä vähän tonne työnnettiin ja siellä on useita kulkuavantoja. Ja lisäksi löytyi kuutin karvaa, eli ihan selkeästi on synnytyspesä ja siellä on pesässä paljon oleskeltu ja sieltä on nyt sitten uusi elämä lähtenyt liikkeelle.